Tämä on sitten Kalevi Viitamäen haastattelu, ja eikö nyt ole perjantai, ja onko nyt kolmas päivä vai neljäs päivä? Neljäs päivä helmikuuta. Ja Kalevi Viitamäki toi tullessaan sen verran näitä tietoja itsestään ja veljestään Kaukosta, että ne tämmöiset me nyt sivuutamme tällä kertaa, ja aloitetaan siitä asiasta, kun Jats tuli Kalevin harrastuspiiriin, että rupeepas kertoa, miten Jats tuli kuvaan mukaan. Niin, isän juttujen mukaan se tuli sillä tavalla, mekään ei tiedostettu sitä Kaukassa, kun järjestäjät aina sanoi isälle, että saa nyt noille pojille, ettei ne sohlaa siellä koko ajan, soittasivat melodiaa niin kuin sinäkin. Että ne sohlaa siellä koko ajan, ne ei tykkää semmoisesta. Niin kai me silloin jo 10 vanhana ja 11-12-vuotiaana, niin kai me jotain jo sitten, minä en muista semmoista, mutta isä sanoi, että järjestäjät aina sanoi, että ne pojat sohlaa siellä koko ajan, eikä ne pysy melodiassa. Osasitteko te melodiat? No kyllä, ne melodiat, sen aikaiset melodiat. Ei. Isän kanssa pakkohan ne, kun levyltä isäni opetti. Niin, joo. Sehän opetti meillä kotona levy mukaan, niin kuin hän opetteli itselleenkin, niin sitten samalla meille. Just kyllä me se melodia tiedettiin, mutta joo. Ei me maltettu sitä melodiaa. Joo, no, tämä on ollut 30... Silloin 32. Kaksi me soittiin isän kanssa jo ravintolassa. Joo. Semmoinen Tallukka-niminen ravintola, missä sai kovaa teitä ja tavallista teitä, kun se oli kieltolakin aika, ei se siellä ollut tanssia, mutta me soitettiin siinä jossa nurkassa semmoista viihden musiikkia. Siis tanssimusiikkia, mutta niille, kun ne ryppäsi sitä piirtuteetä siellä. Joo. Aina sitten joskus ne känniset toi, oli pikkutakki, niin toivat sitten jonkun markan tähän rintataskuun, kun mehän ei saatu ihan talvisotaan saakka, niin mehän ei saatu kaukaan mitään palkkaa. Isä otti palkkaa, me oltiin niin kuin mukana. Joo, joo. Että emme saatu niin omaa rahaa. Se oli lapsityövoiman käyttö. Isähän aina väitti, että se johtui sen takia, että häntä tilattiin, kun ihmiset tuli katsomaan, kun kakarat soittivat. Niin. Ja silloin ollut mitään semmoista kieltoa ravintolassa, että sen ikäiset ei saisi soittaa. Joo, Ja samaten meillä sitten kansakoulun opettaa semmoinen Kajanto. Niin kuin se Otto aina, että kun antoi, niin mentiin kouluun, että me saatiin nukkua pulpetissa näin, kun me oltiin Ittalassa ja siellä Kuurilassa useasti käytiin ja potkukelkalla jopa eteläisessä pyhänä, niin me oltiin kotona joskus 2-3 aikaa, niin aamulla sitten 8 kouluun. Joo. Niin se antoi nukkua meidät siellä, kun se tiesi, että me ollaan valvottu, niin se antoi sen. No te olitte myöskin sitten sen ajan tenavatähtiä, koska no, teitä niin, käytiin katsomassa. Ajattelin silläkin eteläisen työmään talon, kun 80 km matkaa, niin potkukelkalla talvella. Joo, joo. Ja Ahovit siellä saa aina pyörällä. Joo. Ja kaikki nämä turenkit ja viralat ja siinä ja Hämeenlän ympäristö, niin potkukelkalla. Silloin ihan taksia. Joo, taksia niin, ollut. Eikä taksi olisi kukaan maksanut. Niin. Ei ne antanut muuta kuin se soittopalkka. Joo. No tämä nyt oli sitten sitä, että te vähän niin kuin improvisoitte ja saitte niin siitä huonoa mainetta järjestäjillä, niin mitä sitten, koska sulla tulee ensimmäinen muistikuva oikein Jatsista, että koska sä kuulit se sitä? Sitten kun tultiin Sorastaan, niin jäätiin sitten isältä niin kuin pois ja perustettiin Hämeenlinnan semmoinen trio, että siinä oli rummutta, kitara ja Kauko ja minä. Niin. Sillä tavalla ruvettiin sitten matkiin Jatsia ja kuunneltiin, eihän silloin mitään, mutta kuunneltiin radiosta. Ketä sä muistat sitten sieltä radiosta kuunnelleet? Mitä bändejä? No, en muista kyllä ketä, mutta silloin tuli se, kun amerikkalaisen joukolle lähetettiin Eurooppaan musiikkia, niin löydettiin se paikka. Niin joo. Sitten sieltä harjoiteltiin ja kun niitä samoja kappaleja tuli niin kuin useasti. Joo. Niin sitten tarkistettiin aina, että onko se oikein. Pantiin radioäkkiäkin ja soitettiin sitä niin kauan, että se, kun ei ollut magnetofonia, eikä me ollut nuotinkirjoitustaitoisia, ei ollut suoraveljeksi sen paremmin niin kuin Viitamäen veljeksikään, niin se täytyy sitten soittaa niin kauan, että se jäi. Just joo. No syntyikö esimerkiksi, teidänhän on täytynyt soittaa tätä Groovin haita jo 46.
47 soitti ensimmäinen kerran Tampereen. Niin, soitettiin totta kai silloin. Niin, jo. Silloin olen harjoittelemaan sitä. Aivan totta, joo. 47 oltiin ensimmäisessä kilpailussa Tampereen VPK:lla. Siellä oli kärjen topikin oli siinä, oli siinä valtakunnassa. Mutta kerros vielä siitä tuota harjoittelusta, kun tämmöinen teema tuli esille. Niin sehän on aika mahdoton saada ensimmäisellä kerralla. Aivan totta, joo. Kuinkas, miten te sitten pääsette varmistumaan, että se löytyy joku toinen kerta? Me sitä asemaa kuunneltiin sitten jatkuvasti, niin sieltä se tuli aina sitten uudestaan. Me voitiin sitten tarkistaa, että se on oikein. Tuliko se joka ilta? Se joka ilta tuli, joo, se radioasema soi. Joo. No, onko sulla mitään muistikuvaa? Tämä on nyt mielenkiintoinen juttu, että kuinka usein esimerkiksi montako kertaa kuukaudessa te kuulitte tämän Groovin High? Ei semmoista mielikuvaa, ei kyllä, että kuinka monta kertaa se tuli, mutta kuitenkin tuli niin monta kertaa, että me saatiin se päähän, koska joo, siinä oli väliosa sekä teemon oli hirveän vaikeaa. Niin on, joo. Kun ei ole enää vaan, että se joku sointui ja se joo, on niin kuin useasti jatsi väliosa, että se on melkein improvisoida. Joo, koko juttu. Koko väliosa. Joo. Mutta kun mä olen ihan sitä mieltä, että se Bebopin soitto Suomessa jäi niin vähälle ja pienen aikaista soitti juuri sen takia, että ne oli niin vaikeita. Aivan. Joo, tähän on just tultu, kun mä oon nyt haastatellut muitakin, niin ollaan tultu, että sen omaksuminen oli liian hankalaa. Tämä teidän metodi on ollut varmasti sikäli hyvä, että sen on saanut siinä pikkuhiljaa, kun on kuunnellut, että kuinka se menee, niin se on mennyt saman tien sormiin. Mutta sitten niillä, jotka soitti sitä nuoteista, niin silloin sehän oli vaikeaa. Varmasti oli. Ja meillä meni saman tien sormiin, kun me se melodia harjoiteltiin. Niin. Että ei tarvinnut, ja olisiko silloin edes saanutkaan ne nuoteja. Niin, no joo. Samaan aikaan niin meillä sitten esimerkiksi Otsi Heinonen, tämä trumpetisti, niin se kirjoitti sovituksia ja se on ollut vaikeaa niiden soittaminen. Tai niin kuin meillä niin se, kun ei meistä ollut kukaan nuotinkerrostaitoisia, ei ole Suoren veljeksissä eikä Viitamäen veljeksissä sen paremmin, niin se oli hankalaa, kun se täytyi sitten niin moneen kertaan soittaa, että se jäi päähän ja ne samat Everkin, mitä me kilpailu tehtiin, ne on edelleen siellä päässä. Niin. Eli mentiin niin monta kertaa, että ne ei hukkunut. Kuinka monta bebop-teemaa teillä oli niin kuin bändin ohjelmistossa? Tämmöistä oikein samantyyppistä kuin Groovin High? Mä luulen, että näillä joku 4-5 kappaletta. Niin. Ei enempää. Joo. Että se niiden vaikeus teki sen, että ei niitä voinut... Ei kaikkia voinut, ei jäänyt päähänkään. Niin. Joo, jatketaan. Tuossa oli pieni kahvitauko välissä, niin tästä bebopin opiskelusta ja niistä, miten ne soinnut, niin oliko teillä niille nimet sitten, kun ne sieltä kaivettiin sieltä levyltä? Ja sitten tuo Suoren teoskampi. Kuinka, kerros vähän niistä, että kun nyt oli semmoisia sointuja, joita ei ollut aikaisemmin soitettu, niin mistä te saitte niiden nimet? Mä en tiedä, sitten toi Suoren teoska oli niin innostunut kitaristi siihen aikaan, että se sitten laittoi ne soinnut ylös, koska se tiesi laittaa. Joo. Ja se Suoren teoskalla oli hyvä sointupää, niin se oli siinä niin kuin meillä sitten jokainen soinnut ja se pani omaa vihkoonsa. Myöskin siitä samasta omasta vihostaan se opetteli pianonsoittoa, eikä osaa vieläkään soittaa nuotista, vaan kitaravihosta. Ja soittaa kitarasoituvihon pani. Kun opetteli pianoa soittaa, se pani sen eteen ja siitä opetteli pianoa. No ei niin. Se on vähän erikoinen. Vaikka hyvä pianisti, niin ei voi käyttää missään levytyksessä eikä missään, kun ei osaa nuottia. Joo, kuitenkin se säästi silloin 50-luvulla melkein kaikki vieraat. Kaikki vieraat Suomessa. Niin, silloin oli niin hyvä se sointupää. Sointupää, se oli meille hyväksi eduksi, että se kuitenkin pystyi sitten kitaran mukaan panneen ne ylös. Joo. Että ne säilyi, että soinnut säilyi. Se soinnut säilyi, joo. No eikö tuo Tauno Suojärvi eli Tintta, niin hänhän opiskeli viulun soittoa, että se osasi nuotteja? Se osasi nuotteja, joo. Se ei osannut kuitenkaan niin paljon, että se olisi niitä pannut ylös. Niin, aivan oikein, että ne täytyy. Ja se oli kuitenkin Suoren teoska, oli niin vähän, vaikka Tauno ennenkaan niin vähän, kun se pääsi ylöspäin, se meni opiskelemaan. Se on ollut meidän bändissä, ei ihan täyttä vuotta.
Joo. Kun lähdettiin Helsingistä opiskelemaan. Joo, joo. Niin sitten meille tuli se Erkki Karhi, Karhi tuli kitarasti. Joo. Sekin soittaa, taikka siis basso on, mutta sekin oli kitarasti, sekin niin, alkuja. Joo. Sitten opettiin soittaa basson oikein. Että siihen aikaan mitä sähköpassi ei ollutkaan. Joo. No mites tota noin, kun teillä oli tietysti esikuvina sitten tämmöisiä kokoonpanoja, joissa oli piano, trumpetti, altto ja rummut ja basso, niin, niin tuota, miten, miten te sitten, niin kun, kuinka te haitte sen soundin teidän instrumenteilla, ei, jotka oli hanuri, kitara, altto ja basso ja rummut? Että muistaaksä kuinka? Ei me kai sitä haettu millään tavalla, että se tuli itsestään se soundi. Se tuli ja sitten, ja mitä ennen pitempään me soitettiin, se aina se soundi parani, koska se yhteissoitto parani siinä matkalla koko ajan. Koska meillähän ei vaihtunut, siis kokoonpano sitten, mehän soitettiin 10 vuotta. Joo. Samalla kokoonpano. Aivan, aivan. Sitten joo. Vasta teoska, kun se meni armeijaan, niin sitten ja vasta jäi tänne Helsinkiin. Siellä 14 vanha, vai mikä se oli. Joo. Meidän tänne. Tuota, entäs, siis Kauko, kun soittaa hanuria, niin tuota, sillehän ei ollut senkään vertaa esikuvia, ei, kun ei, tietysti Altollehan olikin, vaikka kuinka paljon. Parkkerihan oli mun esikuva, niin vaikka eihän siinä aikaan mitään levyä saanut, mutta se vaan, jos aina kuunneltiin, niin mä sitten ruvasin fraseeraan sen mukaan. Joo. Parkkerin mukaan. Ja, joo. Se, no mites Kauko sitten tuota noin? Minä en tiedä, mitä se sai sen oman tyyliin. Te ette ole siitä puhunut mitään. Se on ei. Aika mielenkiintoinen asia, että tuota, että soittiko se niin kuin sitten Dizzyn tai jonkun Howard McKeenin fonisteista tai trumpetista. Niin, koska Kauko ei ollut koskaan, niin kuin, mutta Kauko oli täällä yhdessä haitariverstaassa töissä täällä Helsingissä, niin Viljasemassa toi aina. Sitten haitarikaveritaan kuuntelen Kaukon soittoa, kun Kauko kun Masahan soitti näin blokkaan, joo, melkein kaikki. Niin. Niin se toi aina sitten, että Kauko soitti yksi sormista. Kauko ei ole koskaan ollut blokkaaja. Joo, joo. Ja se johtui siitä, että kun ei ollut niin kova sointumies. Niin. Se vaan ne perussointonsa, mutta joo. Kauko rupesi, että mä olen sitä mieltä, että Kauko sai näistä trumpeteista ja solisteista, se sai sen. Sen, joo, ja se oli niin kuin singelinä aivan sitten. Totta, joo, joo. Ja, koska Kaukosta ei koskaan tullut semmoista Masan tyyppistä niin. Soittaa, joka vapauskyvillä. Joo, joo. No sitten teillä tuota noin, te saitte sen toisen levytyksen Northwest Passagella. Niin. Ja sehän on taas tämmöinen, sehän on kaksiääninen. Niin. Vai onko siinä kolmas ääni? Soitte ei ollut. Haitari ja Altto, joo. Oliko sille joku tuota noin esikuva, sille joku tietty levytys, jonka mukaan te sen teitte? Mä luulen että Dizzy ja Parkeri niin käyttivät semmoista, kun ne kaksisteen soitti, niin mä luulen että se sieltä niitten soittotyylistä kävi, koska eihän sen aikaiset suomalaiset bändit käyttänyt tämmöistä tyyliä, siis kaksi ääniä, noin melodioita ne kaksi ääniä. No, joo, ei se kovin yleistä. Ainakaan kovin yleistä. Mutta siihen aikaan oli kaikki riffit ja eihän semmoisia nykyään käytetään. Se on siellä aivan yleistä silloin. Niin, jameissa tietysti niin. Käytetään. No, jameissa vähän, mutta niin normaalisoitus. Joo, joo. No tuota, sitten kun opettelisit tuo Teukka, mä oon kyllä haastatellut molemmat Suojärven veljekset, mutta taas niin kuin tulee aina vähän eri asioita, niin opiskeliko Teukka hanurin soittoa sitten esimerkiksi Kaukon hanurilla tai vai oliko sillä omansa? Sillä oli oma haitansa, mutta se niin kuin siinä Kaukon kanssa, niin kuin, koska Teukka oli kitaristi, ei se ole silloin vielä pianisti niin, siihen aikaan. Niin, niin se nappula kanssa sitten Kaukolta sai ne virikkeet, joo. Koska sekin soittaa paljon yksisormisoluja. Niin soittaa, joo. Niin, joo. Että kyllä se Kaukolta sai. Ei sekään ole mikään blokkaaja. Ei siis hanuristina, ei, hanuristina, mutta pianistina pystyy joo. Ja nyt enemmänkin vielä, kun sen tekniikka ei enää on, niin kuin oli silloin 50. Niin joo, se nyt aivan. Ruvennut. Joo, kyllä joo. Tuota, soittiko Teuvo teidän kanssa hanuria? Ei. Ei koskaan? Ei koskaan. Ei edes tanssimusiikkia? Ei. Just joo. Tuota, no sitten puhutaan vähän siitä tilanteesta, kun te tuota noin, kun te nyt sitten voititte sen 3 kertaa ja sitten
jopa sitten muutettiin sääntöjäkin, että niin. ei saisi niin kuin ottaa enää osaa sen jälkeen, joka tietysti voi olla ihan tervekin, tervekin idea, niin kunniaksihan se teille vaan oli niin. Semmoinen päätös. Keikka, niin. Siis keikkamuusikonan sen sitä keikkaa. Joo, mutta kun sä kuuntelit sitten muitten soittoa, siellähän oli esimerkiksi se Ahokkaan Music Mixers, niin sehän, sillähän oli myöskin Samin bändi, niin sillähän oli myöskin tämmöisiä bebop-yrityksiä. Niin miten te niin kuin vertasitte niitä? Kyllä muistan se Paltenin salilla silloin, kun siellä soitettiin, kun noin siellä, kun meidän oli omatekoiset vahvasti laitteet, hän meidän kanssa Kuksterin radiomekaanikko teki ne laitteet, että ne me ei oikein saatu niitä pelaan siinä alussa, niin ne eturivissä pojat, siinä oli poikia, niin siellä älä soitanut, että vielä on Hämeessä urhoja. Ja sitten noin, kun me oli soitettu, tuli pistelaskun aika, niin mentiin sinne jonnekin, sinne Valterin sinne alas, sinne jonnekin niin kuin piiloon sinne. Siis kun pelättiin, että sieltä viimeisiä ollaan kumminkin. Niin, niin. Mentiin karkuun, niin sitten ihmeteltiin, kun sieltä tuli yksi mieltä rappuseolla, että missä ne Viitamäen soittajat on, että tulkaa hakemaan palkinton, niin me sieltä kompuroitiin. Mentiin niin kuin hävetty jotenkin, mentiin sinne ihan piiloon sinne jotain kulissien sekaan sinne. Rappuset alas, niin jonnekin kello. Joo, ei ollut uskoa, että... Ei ollut uskoa, niin, että nyt ei kehtaa mennä... Kiitos, anna olemaan. Että ei kehtaa enää ne ylös mennä näyttämään naamaansa. Joo. Ja varmaan ollaan viimeisiä. Muistatko sä, miten yleisö otti teidät? No kyllä sitten, kun me soitettiin, niin kyllähän sitten se taputus, se kyllä me arvoin, että ei ainakaan huonosti mene. Että siinä jotain oli. Ja silloin, kun me se neljäs kerta mentiin, kun ne ilmoitti, että... Mä sanottiin, että kyllä me tullaan sen, että me ollaan ohjelmaa valmistettu. Niin sanotaan, että lukavaa, mutta saatte soittaa sitten kun pistelaskun aikana. Joo. No sehän on tietysti sehän on kunniatehtävä sitten. Joo, että ne saatte tulla, mutta sitten ulkopuolellakin lopalla. Niin, no sä et muista sitten mitään, että millä tavalla te suhtaudutte niin kuin tähän. Siis se oli vuonna 50, kun se Ahokkaan bändi voitti sen isomman sarjan. Niin, että muistaaksä mitään sen kappaleesta? Niin, tai siitä tyylistä tai mitä te puhuitte sen jälkeen? En muista, mutta sitä me aina kumminkin, minä omakohtaisesti aina, että minä olen aina pitänyt, kun olen täällä Helsingistä, mä en koskaan osannut kuvitella, että me soittaa, että minäkin soitan niin hyvin, että sitä, mulla on vieläkin se kammo, että kun mä soitan, että noin nuoret voivat soittaa, niin soittaa miljoona kertaa paremmin. Muistan viime kesänä Porissakin, niin se kurssoni, mä soitin sen kurssonin kanssa ja Ahvenlahden bändin kanssa, soitin noin toista tuntia siellä kävelykadulla ja sitten siellä yläkafeessa. Niin. Niin sehän tuli ihan, ja sitten se toinen tenor, amerikkalainen tenor, nehän tuli oikein, okay, ihminen tuli vaikka kärjestä kiittää mun soittajia. Ja mä kuitenkin luulin, että en mä ole sinne päinkään, kun ne on. Niin. Ja se kurssoni vielä, niin näkin, että mulla on paritonin altto ja viulu, mitä katsoi oikein. Ja sitten kun otin vielä baritonin, niin se oli ihan lyöty koko ajan. Ja sä oot ruvennut soittaa baritoniakaan? Joo, mä ostin baritonin. Mä soitin Helsingissä 5-6 vuotta soitin baritonia. Joo. Ja sitten mä lähdin Helsingissä pois, mä myin sen, toi Vossan musiikkiopisto osti sen Vatselle, kun mä lähdin Hämeenlaan, niin mä viittin sitä sinne kuvilla viemään. Niin mä ilmoitin Vatselle pois, että mulla on baritonin myytävänä. Ja mä sain edullisesti tuolta Tampereelta ihan uuden selmän, joka oli puhallettu. Ajattelin, että oli kaksi ääntä puhallettu ihan vähän selmiä, ihan uusi selmiä. Joo. Ei vuottakaan vanha. Väärin sisään. Mä menin sitten konttoriin ja puhallin sitä viikon. Joo. Se aukesi. Just joo. Ja sen takia ne myi se, minkä tuohon nyt, saako se mennä tuohon sen? No miksi, saiko ne enää? Kato sen 34 000, mitä se hinta oli, mä saan sen 13 000. Oho. Ei vuottakaan vanha selmäri, uusi selmä. Siitä tuli viikon puhalluspalkaksi, tuli sitten 20 000. Joo, hyvä. Mä menin ne konttorin ove kiinni ja puhallin niin perkeleen. Joo. Se aukesi. Joo. Ja mulla oli, kun mä tulin Helsinkiin, niin mulla oli tenori silloin, niin mä soitin sitä vähän aikaa. Sitten mä ajattelin, että rupes tekemään alttoa mieli. Kun se tenori, se oli sen takia, kun soitin Hämeenlaisen käsin, kun Hallo just tuli näissä Pasunan kanssa. Silloin oli semmoinen sanonta, että altto ja Pasuna ei soi oikein yhteen. Niin
sen takia me sitten otettiin tenoria. Joo, joo. Mä tulin sitten Helsinkiin, niin taas mä rupesin soittamaan kapakassa, niin sain rupesin kyttään auttoa. Silloin ei ollut mitään paljon rahoja, niin semmoista käytettyä. Ja otin yhden käytetyn arpiaisilta ja vein sen sitten kotiin ja kokeilin sitä, niin se oli ihan sekaisin, että sitten ei sitä voi soittaa. Se oli niin otettu, niin huono, että ei sitä voi. Sä veit takaisin. Vein takaisin ja otin sitten, sain niin paremmin sitä. Minäs vuonna sä jätit sitten Hämeenlinnan? Mä tulin 60 tammikuun ensimmäinen päivä, mä aloitin Espeessä. Joo. Ja Lindblomin kanssa? Lindblomin kanssa. Joo. Ketäs siihen aikaan Lindblomissa soitti? Lindblomin bändi soitti, mansikanisti soitti pianoa silloin Espilässä. Kai Lind oli bassossa ja minä ja sitten toi Kurre, rumpali tuolta Vatserin. Ai joo, tuo joo, Sjöblomin Kurre. Kurre oli bassossa. Joo. Ja sitten se vaihtelikin siellä, sitten siihen tuli Passo Lindin kanssa pysy ja Kurve, mutta sitten toi Kortelasiukkakin tuli, kun soitin siellä Expo-hallissa, niin Kortelasiukkakin tuli sitten siihen. Ja tuli sitten rumpuun, tuli se Orseli. Orseli on, Joni. Joo. Orseli, se lauloi ja soitti. No kerros vähän, kun se Jukka ei ole itse kertomassa, niin millainen pianisti se oli, koska hänestä ei ole paljon tietoa. No kyllähän se pätevä pianisti oli, mutta sen ongelma tuli niin vahva, että se ei se jaksanut. Joo. Minähän nostin itselleni urukkin, kun toi Markku Martina soitti mun kanssa, niin, joka on, se oli, niin hyvä pianisti oli ikinä kuullut, siis joo. Suomalaista pianistia, joo, se oli. Joo. Niin mä nostin sitten urut ja niin toi Jukkakin kävi joskus soittamassa niitä, niin se ei se enää niin paljon jalkia kuin meillä on. Se Markku hoiti jalkia mun kanssa. Niin. Sanoi, että eihän ei jalka nousi. Joo. Että se oli voinut polkea. Että niin, se joi itsensä. Se oli niin. Sököksi. Joo. Se voimat loppu. Kun tämä haastattelu on loppu, niin mä voin soittaa sulle vähän Markun tätä päivää. Tai se on nyt sanotaan vuosi sitten. Niin, se lähti mulle kans pari kuukautta, ei kun syksyllä, niin lähetti yhden nauhan, missä soittaa alttoa tuolta konservatorista joku semmoinen nuori poika. Ja joo. Ihan yhtä hyvää kuin silloinkin. Joo, se on sääli, kun ne joo. Ei pysy sitten. Järvenpäässä nyt, se lähetti mulle kortin, semmoisen kortin, missä on flyykeli ja kannetaan semmoinen muuttokortti. Niin. Hän on alta puhelinnumero. Joo, se on Järvenpäässä. Kyllä se oli, muistan, kun soitettiin Lidossa Markun kanssa, niin tämä virolainen se, laulaa, mikä suomeksi laulaa paljon se Otsi. Niin se istui siellä vähän aikaa siellä sivupöydässä sen uuden Romassa kanssa, Manikinin kanssa. Niin se tuli sitten mulle sanoa, että saakshan tuolla laulaa, että sulla on niin hyvä pianisti, että hän ei voi tuolla istua, sen täytyy päästä laulaa. Joo. Sanoit, sulla on niin hyvä pianisti. Kyllä se on erinomainen. Me oltiin täällä Helsingissä, se on Helsingin päivillä soittamassa, niin mentiin sitten kaupungintarjossa meille illallisen. Niin tai Linnavalli vain ainakin sekin sanoi, että jos Markku olisi ollut normaali ihminen, että heillä ei olisi mitään tekemistä. Ei sovittamisessa eikä soittamisessa. Joo, kyllä se on Nero. Se oli Nero. Nero, joo, tai on. Kyllä se vieläkin. Niin joo. Että se, mutta se joutui siitä, että minä soitin monta kertaa päivässä, pidin sen aina, että se on kotona ja menin kotiin ja laitoin sen kenkänahot solmin kiinni ja pistin kissarosetin silleen. Joo, siis se oli, joo, se oli niin kuin hoidettava. Ei se ollut, mutta ja sitten se Hesperian ylilääkäri, se on joku professori, joka on jatsimiehiä, niin mä soitin silloin siellä Töölönrannassa, niin se toi, kun se sanoi mulle, että hän haluaisi Markku viedä hoitoon, kun hänellä on jotakin konsteja, niin se tuli siinä toisen sinne Töölönrantaan ja vei yöllä mennessään sairaalaan. Joo. Se koitti sitä parantaa ja, joo. Ja se oli jo sama kuukauden se. Joo. Mut sitten se ei vaan sitten jaksanut sitä, kun se äitinsä kanssa asui, niin sille ei ollut miettää. Siinä en mä tiedä kuinka se oli, siellä liian hyvä luonne, se ei ole sanoa ei. Joo, näin se usein. Kun noin pojat pyysi sitä, aina sitten soittivat jotkut, että mennään tuohon ja Kaljalle, niin se ei osaa sanoa ei. Joo. No kuule, sä soitit sitten 20 vuotta Kapakoissa ja sitten lähdit, minä vuonna sä lähdit takaisin Hämeenlinnaan. 80 kesällä, kesäkuun ensimmäinen. Joo, siitä on nyt 14 vuotta. Joo. Kerro nyt sitten tästä ajasta hämeenlinnalaisesta jatsista, kun sä muutit sinne takaisin. Jätetään se kapakka-aika nyt vaikka. Joo, se alkoi pois. Tai Helsingin kapakka-aika pois. No mä tulin sitten Hämeenlinnan
Hämeenlinnaan ja vetyin kauheasti, koska Hämeenlinna ei ole enää jatskaa, siellä ei ole enää mitään jatsinsa. Mä en saa sieltä jatsibändiä kasaan niin. Hämeenlinnasta, minkäänlaista. Niin. Siellä ei ole basistia, siellä ei ole rumpalia, pianistia, hänellä on ollut aina. Että ei ollut hyvää pianistia, ja suoraan teoskakin vasta sitten Helsingissä. Niin. Hämeenlinnassa oli ikinä tullut minkäänlaista, eikä kunnon rumpaleita. Eikä. Ja, mutta silloin 50-luvulla siellä oli 6-7 siis tanssibändiä. Siellä mutta kun sen bändin saan kasaan, millä mä silloin soitin Avalonpalsen 3 vuotta perjantaita lauantaina, niin sen bändin mä saan kasaan. Nyt 10.4. päivä ensi kuuta sinne Avalonpalsen. Ketäs siinä on? Siinä on Alakoski soittaa pianoa ja sitten toi TV-sävelistä semmoinen myyjä soittaa bassoon. Ja sitten Turenkista semmoinen Atte soittaa rumpuja. Joo. Ja minä. Silloin Avalonpala soitti vielä semmoinen Salminen soitti haitaria ja sitten toista kosketista soitti siellä. Mm. Se perusti oman bändin, semmoinen Casablanca niminen bändi, mitä se tekee nyt keikkaa. Siellä on kuitenkin tämä soitannollinen kerho on aika vilkkaasti toiminut, mutta onko sekin kuollut? Ei, sekin on kuollut. Aha. Ei mitään. Ei Jarmo Sermilä ei, saa? Ei, se säveltää vaan siellä. Säveltää vaan, joo, se ei. Siellä on kesällä yksi ainoa tapahtuma on tuolla hänellä soitannollinen kerholla. Siellä Linnan puistossa on semmoinen jazz-tapahtuma, jota saadaan kaupunkiltakin vähän avustusta. Se on yksi tapahtuma. No se on sääli kyllä, että... Sekin oli viime kesänä niin huvittavaa, että kun ne järjestänyt viime... Edellä kesänä mä olin soittamatta ilman kaukkoa oli silloin, kun huonossa kunnossa, ettei se viitti tulla, niin oli kitarapohjalta, vaan kitara ja viuri ja sitten passoi rumpu. Niin sitten viime kesänä järjestin, niin sitten mä ihmettelin, kun juhlat tulee ja tuli lehti-ilmoituksia, että siellä ne soittaa siellä. Mä soitin sitten Sermilalle, että mitä vasta mun nimeni niin siellä ollenkaan, että eikö mä kelpaa Hämeenlinnaan soittaa, kun mä nyt kelpaan ulkomaillekin. Niin Sermilalle, katos vaan, ei tullut silloin mieleen, niin. Kun heti suutteli sitä ohjelta. Niin. Mä ajattelin, se on aika huono selitys, kun niin. Silloin edellä kesänä niin Hämeensolmat oli lehdessä vaan pelkästään minun kuvani ja mua kehuttiin ja sanottiin, että on hauskaa, kun Viitamäki saa kuulla Hämeenlinnassakin joskus, ettei vaan muualla. Mä sanoin tätä, että te antaa mun tulla soittaa, niin että se on aika huomisen juttu, kun sanoin, että ei tullut mieleen. No, mä olen teitä ainoa jatsisoittaja. Niin. No te teitte sitten muutama vuosi sitten, 3 vuotta sitten tämmöisen levyyn sillä vanhalla bändillä, missä oli suojaiset mukaan. Miten se syntyi ja missä te sen teitte? Tehtiin Hämeenlinnan. Siinä Hämeenlinnan on Timonen, joka vuokraa kaupungillekin noita laitteita. Sillä on isoja oikeita laitteita. Ja se soittaa itsekin saksofonia ja Hämeenlinnan soitannon kerron Big Bandissa. Ja se laittaa sinne omiin tiloihin. Rakensi oikein studion sinne. Joo. Ja siellä se oli ensimmäinen, me oltiin ensimmäinen bändi, joka teki siellä. Teki siellä. Ja sitten toi Veksi Salmi niin kuin tuotti sen. Joo. Kun mä anon hänen läänin taidetoimikunnalla, anon 2000 markkaa levytekovarteen, ne myös. Just joo, että sillä apuna on tehty. Joo. No sitten noin. Teillä oli sitten 60-vuotisjuhlat, koska ne oli? No lokakuun 10. päivä, syyskuun 10. päivä, Kalevin päivän, mun nimipäivän. 83, viime vuonna. Viime syksynä. Joo, viime syksynä, 1983. Joo, joo, että silloin 33 olette sitten niin kuin aloittaneet. Niin, me vantiin nyt varman päälle, että 32 sitten, että se on varman päälle. Joo, kerros vähän niistä juhlista. No nehän oli Hämeenlinnassa oikein eri tapaus kerrallaan, että sinne 650 lippua myytiin sinne, niin ei ollut koskaan niin paljon väkeä. Siellä on mustakin se naamista aina maaliskuussa, siellä on 300-400, että johtajan oli ihan totta kai miehissä ja yllättynyt, kun semmoinen määrä. Olimme me itsekin yllättyneet, että Hämeenlinnassa vielä Viitamäen viljelijöistä vetää vielä tommosen määrän väkeä, kun emme kuitenkaan Hämeenlinnassa esiinytä enää. Niin. Kauko ei juuri ollenkaan, taikka sielläkin soitti vain 4-5 kappaletta, se oli ihan puhki, että kun sen on yleiskunto, niin sehän keväällä sai pienen halvauksen. Tämä suoni, joka vie aivoon verta, niin se meni tukkoon. Sehän yksi aamun herästä oli kuulunut, eikä pelannut oikein puolella.
se nyt kuitenkin jalkaan jäi pienisen, että se lähti nopsaan. Joo, joo, joo. Mutta suu on oikein ja sitten ei osannut soittaa haitaria ollenkaan, kun tuli sairaalasta. Joo, joo, joo. Piti opetella uudestaan. Niin, mm-hmm. Minä kävin siellä sitten viulun kanssa pari kertaa viikossa yhden kuukauden, niin sitten se lääkäri sanoi, että pakko. Niin kun rupeaa tulemaan se pakko, yhteys takaisin. Joo, ei tullut käsin. Ei totellut. No mitäs tuota noin, mitäs muita siellä on? Siellä teillä oli kuulemma, siellä oli oikein no siellä oli, vieraitakin vaikka siellä kuinka. Oli, no siellä bändejä oli, niin kuin Loiri oli jo studiobändillään ja sitten Ahvelahti oli studiobändinsä kanssa ja sitten oli Kari Salmelainen oman keikkabändinsä kanssa, mitä se kesän tekee keikkoja. Emma Numminen oli niin kuin, ja sitten Laurus oli sitten vielä sitten Hämeenlaan tämä Kuivuhyttinen, joka joo. Hämeenässä on myös debutoi teatterissa. Joo, joo. Joo. No kerros tästä Uusrahvaan omaisesta, sehän on ollut sitäkin niinku perustamassa. No, mä olen alusta saakka ollut sen. Joo. Sitten viime kesänäkin, viime vuonna me oltiin 5 kertaa Norjassa. Mm. Mihinkäs tuota, no, oliko se sun ideas vai oliko se Nummisen? Se oli Nummisen ja Uleniuksen idea. Ulenius oli ehdottanut heti sitten Nummiselle, että kun tarvitaan semmoisia soittajia, kun Numminen on aika, ei ole kauhean musikaalinen. Niin. Se ottaa kiinni, mistä sattuu. Joo. Ja niitä sanoja, se tulee semmoinen rypälle, että kun se huomaa, että hän niin semmoisia soittajia, jotka ei tarvitse nuottia, vaan että seuraa sitä, vaikka se on niin, vaikka kiinni, joo, joo, aivan. Olla heti mukana. Joo, joo, aivan. Nuorekat soittaa, että näin ne menisi. Joo, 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 ja aivan. Ja Numminen sitten vesi ihan sekaisin. Niin, näin. Näin. Niin se halusi semmoista, toi Ulenus halusi semmoista, hyvät soittajat ja vähän iäkkäämmät, että jotka sitten tietää missä mennään. Joo. Sen takia. Eikä rupea tappelemaan siitä oikeellisuudesta. Joo, niin oikein niin. Niin. Just se, niin koskaan sille, että sä menet, joo, joo, se joo, saa mennä. Joo, joo. Me ollaan, ei se tiedäkään, että se ei tiedäkään. No. Tiedä, kuinka se on voinut olla rumpalina siellä sen Monosen bändissä Somerolla. Niin. Ja niin kuin rumpalina on aloittanut. Joo. Se välillä, kun oikein hyvä soo, jos sattuu semmoisen paikasta, että on rumpuja, rumput lavalla, semmoinen niin. Lava, missä on bändin kamoja, joo. Niin sitten siirtää ne rumput siihen, soittaa semmoisen kahden rumpusoolusta, joka se kävelee rumpun ympäri. Joo, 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 tekee kaikkea. Semmoinen soo. Joo. Se. Joo. Siis Nummisen, Nummihan imago on siinä, että se on 8% puhetta ja 2% laulua. Niin, joo. Se keskustelee, ja ollaan missä maassa hyvää, niin se sen maan kieltä se puhuu. Joo, joo. Että me jopa Virossa oltiin kerran, 70-luvulla, se laulaa kaikilla viron kielellä. Ajaa. Ollaan saksan kielellä, ollaan Saksassa ja Norjassa norjan kielellä, ei ruotsin kielellä, vaan norjan kielellä. Jaa, jaa, että se on tämmöinen kieli, joo, kielin ero. Kielen maisteri. Niin. Ja sitten joo. Hallitsee 6 eri kieltä, se sanoo. Joo, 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 joo. Se on hyvä. Siis se on siinä se tärkeä, että se ottaa yleisön. Niin. Ja sitten meillä on kappaleet, 10 vuotta on samat kappaleet. Niin, se, niin. Sehän on teatteriesitys. Joo. No minä sanon kerran, tai Pierro sanoi, että Kerähältä kysyttiin, että mitä vasta, että aina soittaa sama kappale, niin onhan se vielä, niitäkin lautaan 100 vuotta. Siis tämä on esitys. Ja siis se on, että meistä ei voisi ottaa mitään siis lavalta livenä, niin. Koska se mimika on siinä tärkeä. Joo, joo. Kun Ulenius ja Pietro ja Numminen, minähän soitan normaalisesti, niin. Mutta nauraa ei saa koskaan sen niin. Tavalla. Niin. Tämä on totinen kuin lotinen latoja ja kitaristikin. Niin se nyt on. Nyt me saatiin tämä meidän, joka meidän kanssa soitti, niin saatiin se kitaran soittajaksi, tämä Karhi Nerkki. Jaha. Se on ollut nyt neljällä keikalla. Ai, ai, ai. Se on, se on palannut takaisin kitaran. Joo, toi Vuorolassa ja meillä oli 2-3 vuotta, mutta sen kanssa jo itsensä siitä. Mainii. Se järjätti olla, että se ei se ekse, on tämmöistä se soittaja. Joo, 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 ei tule enää, ei tule Svengiä. Ei tule enää. No onneksi saa tää Karhinski. Silloin oikein, joo, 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 oikein semmoinen. Se hyvä se, oikein ettei se näe. Joo, se on hyvässä kunnossa. Hyvässä kunnossa. Joo. Se oli Karhulla viinakaupan johtaja. Se pääsi eläkkeelle 60. Joo, niin joo. Oli niin paljon viinaa näkyvissä, ettei tehnyt mieli juoda kaikkia pois. Joo, no sitten mikä se on tämän päivän tilanne? Tämän päivän tilanne on se, että mä käyn Tampereella. Siellä on tämä majuri EVV Innanen, joka TV2. Aina soittaa siellä haitaria niissä bändeissä. Niin. Soittanut sen isän kanssa, kuoli just. Ne perusti ravintolan Tampereen, sen Hämeensilon alakertaa kautta, tiedätkö sen Paavan kavakka. Mä käyn siellä kerran ja 2 kertaa kuukaudessa. Hämeensä ei ole mitään. Joo, joo, joo. Siellä sitten
Sitten Lahdessa olen käynyt ja sitten kesällähän mä olen sitten kiertänyt jatsifestivaalia. Joo. Lahdessa ja ajattelin, mun konsertissa Lahdessa myytiin, mitä se oli, yli 800 lippua sinne telttaan. Joo. Mun konsertti. Joo. Kaikki järjestäjät oli ihan, mehän ei tiedä oikein mitä ne on sanonut. Meillä luvattiin sinne ihan halvalla 1000 markkaa siitä jokaisessa rahaa. Niin. Nehän sai sieltä kauhean rahaa. Joo. Mutta sitten ne sanoivat, että viime kesänä ei saata luultavasti ensi kesänä päässä taas, ettei joka vuosi. Niin. Vaikka niin hyvä menekki. Joo. Joo, näin ja tietysti täytyy. Me ihmeteltiin. Sitten me oltiin siellä, jatsit siellä, kun mennään Jyväskylän taakse siellä. Äänekoski. Keitelejät. Niin, joo. Koskettaa siellä. Joo. Ja sitten Hankon kesätapahtumassa oltiin viimeinen. Joo, joo. Tuommoista pientä. Joo, se on hyvä, kun jatsi on semmoista, että jos ei mitään muuta vikaa tule, joka nyt ei johdu sitten, se voi tulla kelle vaan, mutta aivan, niin se pitää kyllä niin kuin ilmeisesti ihmistä aika virkeänä. Että eihän kuka usko, että mä olen 70 täyttä. Niin. Ja se pitää virteenä ja joo. Minä meinaan soittaa niin kauan kuin mä jaksan ja kun sormet antaa periksi. Joo. Mä rupean istumaan. Että hyvä esimerkki omasta isästäni, niin lopetti yhtäkkiä soittamiseen suutarin työtä. 3 vuotta henki pois, eikä itse ollut itse. Niin. Mutta se vaan sanoi, että ei häntä kukaan enää tarvitse, rupesi istua. Joo. Anto mennä. Niin kuin, joo, joo. Eikä ikinä ollut, eikä mistään kuvusta nytkään, vaan kyllä. Niin. Joo. Se tuli niin vaan, että ei häntä kukaan enää tarvitse. Joo. Aivan. Että olisi pitänyt toisen, vaikka se suutarin työ, ei niin kuin jaksas. Joo. Tämä lopetti, rupesi istumaan, niin joo, siihen kyllä. Me jää sitten, kun rupeaa istumaan. Joo. Yleensä. Näin. Joo, kiitos kovasti. Tässä tuli kaikenlaista tarinaa, joo. Että kaikkea hyvää jatkoa sun. Kannattaako niitä laittaa, että mä olen ollut perustamassa Hämeenän soitannon kerhon. No kerro tähän. Numero 2. Joo. Yksi Laineerkki oli puheenjohtaja, mä olin sihteeri. Joo. Ja olin vuositolokulla. Ja sitten olin perustamassa myöskin Helsingissä ravintolamuusikot ry. Joo. 11 vuotta siinä. Joo. Olen ollut neuvottelemassa 4 ensimmäistä työehtosopimusta Etelä-Rantakympissä. Just, joo. Siellä oli meitä johtokunnan jäseniä, oli siellä. Sitten oli toisen puolella pöytää, oli pelkkiä varatuomareita. Meidän puheenjohtajakin oli puheenjohtaja, sekä mitä käynyt kuin kansakoulun. Pelkkiä toisen puolella pelkkiä tuomareita. Onko siellä Byysing vai? Byysing oli silloin ykköspuheenjohtaja, Mari Kakkonen. Joo. Ja sitten. Sitten vielä toi, niin sitten vielä, kun mehän oltiin sidoksissa agentteihin Helsingissä, koska niin. Eihän ne pääsi ravintolaan ilman kuin agentti, niin silloin Hertteli, niin se pani läskiviivat kaikille johtokunnan jäsenille, perus kaikki keikat. No, joo. Sen jälkeen täytyy itse tuoda. Joo. Tämä oli se, täytyy 70 vuonna. Joo. Sen ne suuttui niin virusti, että me astuttiin niiden varpaille. Niin. Ja toikin Antero Aare oli silloin Muusikkoliiton, mikä toimintajohtaja. Järjestösihteeri. Tai semmoinen, niin sekin sanoi, että mitä te hulluja tuommoisia rupeatte tekemään, että tähän saakka hoidettu hyvin. Niin mä että ei ole hyvin hoidettu, kun mä soitin eläkekeskukseen, niin mun eläke oli 38 markkaa. Niin. Mä sitten kysyin, että kuka on maksanut, sanoi, että ei kukaan maksanut kuin Kaisa nimi, kun mä olin siellä ilman agenttia. Niin. Se oli maksanut mun eläketurvaa. Joo. 70-luvulla oli 38 markkaa meillä. Joo. Ja sitten kun Herttelikin joutui maksamaan vuodesta 62 takakäteen mun eläkkeeni, niin. Kun mulla oli verokirja. Niin. Niin ne oli pakko. Vaan, että ne sai rautakunnassa. Joo, se oli iso summa. Niin, ja sen jälkeen ei saanut päivääkään. Joo. Ja lopetti kaikki. Siis tuli kadulla vastaan, niin ei näkemään. Joo. Sinne meni useampi 100 000. Totta kai. Joo. Ja sen takia me perustettiin ravintolamuusikoita ry. Niin. Ja mentiin niiden varpaille. Joo. Mutta eihän sitäkin mitään olisi tullut. Mä olin soittanut 80 saakka, niin kun olisi verot ollut eläketurvaan joku 50. Niin. Joo. Kyllähän täytyyhän asioista huolehtia. Niin, että koska sen eläket, mehän olisi saanut mitään. Niin. Niin siellä 38 markkaa oli silloin. Joo, 70, joo. Vähän alle 70. Onko se mikä eläke? Ei ole. Että kyllä
aikaan. Ne meitä piti ihan orjatyövoimalla. Ja sitten kun mä olin 10 vuotta soittanut, mulla oli se onne, että mä olin Herttelin pallissa melkein koko ajan. Niin. Muutaman kerran kun mä soitin Asunnissa, niin se oli neiti ja Interso. Sen kautta niin oli Inter, tuolla Asunnissa, se oli sen paikka. Niin tuli 10 vuotta täältä, mä soitin Kalastajatorpalla, niin sitten Hertteli tuli sen vaimonsa kanssa sinne istuun, niin paussilla meni sen tyköstä. Se oli just joukkuna. Käsän nostat mulle, sitten ostaksä mulle joku kultaisen rannekellon tai kultaisen kalvusen napikaa, mitä sä mulla ostat? Kun mä olen hyvin tehnyt sulle töitä, ei ole potkuja sitä saanut mistään ravintolasta. Sano, enhän mä sun työnantaja saa. Mähän vaan järjestän sulle töitä. Niin. Kyllä mä pidän, että sä kun työnantaa, kun mun yöpöriin asun toimistossa. Aivan, joo. Ei. Ihan pitää. Minä vaan järjestän sut töitä, minä sun työnantajassa. Mutta palkat tuli? Palkat oli Herttelin toimiston kautta. Niin ja verokirja siellä. Joo. Ja siitä huolimatta ennen. Joo. Ja oli se silloin aika helposti. Tämä oli pakko perustaa tuommoiset raamitlaamoja liittyvää huorvittoja. Ja aina ne neljät työsopimusta, kun olin mukana, niin allekirjoittaja aina 5-12 lappua. Niin. Me vetkutti viimeiseen saakka. Joo. Ja 5-12 mentiin sinne kyllä. Kun kello 12 on alkanut lakkoa. Joo. Niin kauan ne vetkutti. On se eri touhu. No nyt nauha rupeaa loppumaan, niin et kiitoksia kovasti. Ja kiva käydä. Nähdään taas ja kiitos kun toit arkistolle papereita. Hyvä, mä lähetän sitten niitä lehtileikkeitä. Joo. Okei. Hyvä näin. Kiitos. Kelpoisuus. Tiia Varonen kertoi Airut 7/91 opiskelustaan päivähoitajaksi. Tiia totesi, ettei hän voi nykyisten säädösten mukaan saada näkövamman takia virkaa. Hänen on työskenneltävä ylimääräisenä työntekijänä tai tehtävä sijaisuuksia. Vaikka Tiiakin jo ilmeisesti tietää, ettei mitään näin yksiselitteisiä säädöksiä ole olemassa, lienee syytä tarkentaa asiaa. On olemassa ammatteja, joissa näkökyvylle on asetettu vähimmäisvaatimukset. Tällaisia ammatteja ovat muun muassa lentäjä ja poliisi. Päivähoitoalalla tällaisia vaatimuksia ei ole. Sekaannusta saattaa kuitenkin aiheuttaa lähinnä virkasäännössä olevat määräykset virkakelpoisuudesta. Niissä edellytetään, ettei virkaan valittavalla ole viranhoitoa haittaavaa sairautta tai ruumiin vikaa. Virkasäännön mukaan asia todetaan lääkärin todistuksella. 6 kuukautta lyhyemmissä virkasuhteissa tai tilapäistöissä todistusta ei yleensä vaadita. Virkasäännön lisäksi viranhaltijoiden tehtävistä, tehtävien järjestämisestä, erityisestä kelpoisuudesta ynnä muusta sellaisesta voidaan määrätä ohje- ja johtosäännössä. Mikään sairaus tai ruumiin vika ei kuitenkaan ilman muuta ole viran saamisen esteenä. Kunnallisen työmarkkinalaitoksen hyväksymässä mallivirkasäännön perusteluissa korostetaan, että sairauden tai ruumiin vian tulee haitata viran hoitamista. Näkövammaisen kohdalla haitta riippuu tietenkin näkövamman laadusta, mutta myös viran toimenkuvasta. Päivähoitoalalla turvallisuustekijät korostuvat. Tilanne ei kuitenkaan välttämättä poikkea näkövammaisen työllistymisestä yleensä. Avainasemassa on sopivan tehtäväkokonaisuuden löytäminen. Usein se edellyttää järjestelyjä työpaikalla. Onko niihin valmiuksia? Entä kuinka paljon on ennakkoluuloja ja tietämättömyyttä esimerkiksi apuvälineiden antamista mahdollisuuksista? Ongelmatilanteissa voi kääntyä Keskusliiton työllisyysosaston puoleen. Martti Kauhanen. Kirjalaatikko jatkuu kasetin toisella raidalla.